käsittelee synnin voimasta vapautumista. Sitä kutsutaan myös pyhitykseksi. Vanhurskaaksi elämäksi. 6. luvussa Paavali opettaa, että on Jumalan tahto meidän pyhityksemme. 7. luvussa hän puhuu siitä, miten vaikeaa se on käytännössä. Eli tässä 7. luvussa, mitä nyt käydään läpi. 8. luvussa hän sitten osoittaa, että miten se on mahdollista. Miten on mahdollista elää pyhää elämää? Miten on mahdollista elää pyhityksessä? Yksi sellainen iso kysymys ihan periaatteessa tästä 7. luvusta on, että mistä uskon elämän vaiheesta Paavali tässä opettaa? Puhutaanko tässä kaikkien ihmisten elämästä, myös jumalattomien ihmisten elämästä? Vai puhutaanko tässä etsikkoajassa olevien ihmisten elämästä? Vai puhutaanko tässä uskovan ihmisen elämästä? Ja tässä vaiheessa noissa suluissa lukee, että alkupuolella lukua näyttää siltä, että siinä puhutaan etsikon ajassa ennen uskoon tuloa ihmisen elämästä. Just siinä vaiheessa, kun ihminen on kutsun alta. Mutta merkillistä on sitten, että loppupuolella jakeesta 14-25 muuttuu kokonaan aikamuoto. Alussa puhutaan menneessä ajassa jakeeseen 13 asti ja sitten jakeesta 14 eteenpäin puhutaan presensissä, nykyisessä ajassa. Ja siinä Paavali puhuu hirveän paljon itsestään. Eli nämä 3 kysymystä tässä vaiheessa. Sitten 7. luku käsittelee sitä, miten meidän tulisi kristittynä suhtautua Jumalan lakiin. Annas tuo päälle tuosta. Ne on jotain, mitä tuijottaa sitten. No. Eli 7. luku, tämä 7. luku käsittelee sitä, että miten mun tulisi suhtautua Jumalan lakiin. 3 tällaista näkökulmaa lakiin nyt kristityn elämässä. Yksi on tämmöinen lakihenkinen kristillisyys, lainalainen kristillisyys, jossa ihminen yrittää Jumalan lakia noudattamalla ansaita Jumalan armon, muodossa tai toisessa, yrittämällä elää mahdollisimman hyvää elämää. Ja jos ei onnistu, niin yritä enemmän. Jos ei onnistu, niin yritä vielä enemmän. Koska Jumala on pyhä, meidänkin tulee olla pyhiä, niin täytyyhän se olla mahdollista, kun oikein yrittää. Ja on aika raskasta nähdä lakihenkisen ihmisen elämää, lakihenkisen kristityn elämää, kun siitä puuttuu ilo. Toinen suhtautuminen lakiin on antinomismi, eli lain kieltäminen. Hylätään laki kokonaan niin, ettei se koske kristityn elämää mitenkään. Ja kun tulee ongelmia, niin ei syytetä suinkaan omaa syntisyyttä, vaan syytetään lakia. Laki kun vaatii tuommoista, niin se on lain vika, kun menee huonosti. 3. näkökulma lakiin voi olla se, mitä suosittelen kovasti, on laista iloitseva kristitty, joka tietää, että me ei pelastuta lakia noudattamalla. Minä en pelastu lakia noudattamalla. Mä uskon anteeksi Jeesuksessa mun lain rikkomiseni. Ja mä iloitsen, mä voin iloita Jumalan laista, koska se ilmaisee hyvän Jumalan tahdon. Ja mä haluan elää sen mukaan, vaikka mä tiedän, että mä koskaan pysty täyttämään sitä 100%, mutta mä haluan elää sen mukaan. Jumalan armon varassa. Nämä 3 näkökulmaa, näissä me joudumme varmaan, mä veikkaan itse kukin elämämme aikana kipuilemaan. Onko laki semmoinen, mitä mun pitää noudattaa viimeiseen asti? Vai pitääkö mun heittää se kokonaan pois?
Vai voinko mä iloita laista? Mooseksen laista ja Jumalan käskyistä, siitä mitä Paavali opettaa Raamatussa, mitä Jeesus opettaa Raamatussa, mitä Pietari ja Johannes ja kaikki kumppanit opettaa Raamatussa. Eli tämmöisten asioiden äärellä me ollaan tänään. Ja en edes yritä tehdä siitä mitenkään kamalan paljon mielenkiintoisempaa. Kyllä kerron esimerkkejä, mutta me ollaan nyt semmoisissa syövereissä kristinuskossa, että monet ajattelee, en minä tuommoista jaksa miettiä. Jeesus on kuollut mun puolestani, niin se riittää. Mutta tulee tilanteita, jossa me joudumme ottamaan kantaa siihen, että koskeeko Jumalan pyhä laki meitä vai ei. Ja vastausta koskee, ehdottomasti. Miten se on mahdollista sitten siihen suhtautua, niin mennään tähän aiheeseen enemmän. Uskova ja laki. Mä otan kolme näkökulmaa. Uskova ja laki ja synti ja sitten uskova ja synti. Mä varmistan sen, että se kolmas oli uskova ja synti. Uskova ja laki ja synti, uskova ja synti. Paavali ottaa esiin periaatteen, että kuollut on laista vapaa. Kuollut ihminen on laista vapaa. Semmoista ei laki. Kuollutta ihmistä ei laki koske. Hän kirjoittaa näin. Vai ettekö tiedä, veljet, minä puhun lain tunteville, että laki vallitsee ihmistä niin kauan kuin hän elää. Eli Paavali on edellä puhunut kasteen kautta kuolemisesta ja ristiinnaulituksi tulemisesta yhdessä Kristuksen kanssa 6. luvun lopussa. Jeesuksen ylösnousemisen kautta me ollaan saatu uusi elämä, joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Ja Jeesus on kuollut meidän kuolemamme, me ollaan Jeesuksessa kuoltu pois synnistä. Ja siksi me olemme vapaat lain kirouksesta. Mutta entä sitten suhteemme Mooseksen kautta annettuun Jumalan lakiin? Sitooko se kristittyä? Apostoli aloittaa tämän asian käsittelyn vertauskuvalla oikeuden maailmasta ja oikeusistuimista otetulla vertauskuvalla, jossa kuollutta ihmistä ei voi syyttää oikeuden edessä. Jos ihminen olisi syytettynä oikeuden edessä, ja hän ehtii kuolla ennen kuin se oikeusprosessi on loppuun suoritettu, niin se syyte raukeaa sillä hetkellä, kun se ihminen kuolee. Kuollutta ihmistä ei syytetä oikeudessa, vaikka monien mielestä pitäisi ihan jälkijättöisestikin kyllä syyttää, jos on oikein paha juttu. Kuollutta ihmistä ei voi syyttää oikeuden edessä, vaan hän on vapaa lain vaatimista rangaistuksista. Ja tämä oli sääntö niin juutalaisuudessa kuin roomalaisessa oikeudessa ja myös suomalaisessa oikeuskäytännössä. Ja kaikki tämän kirjeen kuulijat ja lukijat tunsi tämän periaatteen. Laki on säädetty eläviä varten eikä kuolleita varten. Ja sitten hän ottaa esimerkin avioliiton sitovuudesta. Hän ottaa esimerkin avioliitosta. Eli periaate oli tämä, kuollut on vapaa laista. Ja nyt sitten esimerkki avioliitosta. Niinpä sitten on laki naidun vaimon hänen elossa olevaan miehensä. Mutta jos mies kuolee, on vaimo irti tästä miehen laista. Sen tähden hän saa aviorikkojan nimen, jos miehensä eläessä antautuu toiselle miehelle. Mutta jos mies kuolee, on hän vapaa siitä laista, niin ettei hän ole aviorikkoja, jos menee toiselle miehelle. Tämä on yksi kaikkien tuntemista sovelluksista. Laki on eläviä varten periaatteessa, eli tämä avioliittolaki. Avioliiton keskenään solmineet mies ja nainen ovat sidottuja toisiinsa niin kauan kuin he elävät.
Raamatun mukaan. Ja totta kai tämä on tullut vaikeammaksi, koska me joudutaan kohtaamaan paljon avioeroja. Myös kristittyjen keskuudessa on paljon avioeroja. Periaate on selvä. Jumalan sana on ihan selvä tässä. Sitten joudutaan miettimään, että onko siinä poikkeustapauksia, onko olosuhteet, vaikuttavatko olosuhteet siihen tilanteeseen. Mutta laki suojasi kahden ihmisen välistä aviosuhdetta ja kukaan ei saanut tulla heidän väliinsä erottamaan heitä toisistaan. Usein kun mä vihin jonkun avioparin, mä sanoin, että muistakaa, että kukaan ei saa tulla teidän välille. Ei kukaan muu kuin Jeesus ja hän ei tule erottamaan, vaan hän tulee yhdistämään. Mikäli jompikumpi aviopuolisoista antautuu avioliiton kaltaiseen yhteyteen jonkun toisen kuin puolisonsa kanssa, niin hän syyllistyy aviorikokseen. Mutta jos jompikumpi kuolee, niin avioliitto ei ole enää voimassa. Silloin aviokumppanikin on vapaa tuosta liitosta ja saattoi niin halutessaan solmia uuden liiton jonkun toisen kanssa. Tämmöisen sovelluksen Paavali siihen ottaa. Tästä periaatteesta, että kuollut on vapaa laista. Nyt jos sovelletaan, niin tämä on yksi selvimpiä Uuden testamentin opetuksia avioliiton sitovuudesta. Se on meidän ajan ihmiselle myös yksi kaikkein vaikeimpia Raamatun paikkoja hyväksyttäväksi. Jumalan edessä avioliitto on voimassa niin kauan kuin molemmat aviopuolisot elävät. Ja tämä kohta käytännössä kieltää kristityllä uudelleen avioitumisen niin kauan kuin aviopuoliso on elossa. En mene tähän ongelmaan nyt enempää. Siitä on kirjoitettu paljon ja puhuttu paljon. On enemmän kuin mielenkiintoista, että Paavali laittaa tässä esimerkissä miehen kuolemaan ja vaimon avioitumaan uudestaan. Koska tuossa kulttuurissa se olisi totta kai ollut toisinpäin. Kun vaimo kuolee, niin mies saa mennä uudestaan. Seuraava vaimo kuolee, niin mies saa mennä uudestaan. Mutta tässä Paavali laittoi miehen kuolemaan ja vaimon avioitumaan uudelleen. Ja se oli monille jo sinänsä aika pöyristyttävä asia. Että joku leski nainen meni uudestaan avioon. Ja tämä voi nähdä esimerkkinä apostolin radikaalisuudesta maailmassa, jossa näissä kysymyksissä yleensä vain miehillä ajateltiin olevan oikeuksia, naisilla ainoastaan velvollisuuksia. Kolmas asia tästä periaatteesta. Paavali soveltaa sitten. Hän ottaa ensin esimerkin, tai ottaa ensin periaatteen, sitten esimerkin, ja sitten soveltaa sitä esimerkkiä. Samoin tekin, veljeni, olette laille kuolleita Kristuksen ruumiin kautta kuuluaksenne toiselle, hänelle, joka on herätetty kuolleista, että me kantaisimme hedelmää Jumalalle. Kun olimme lihan vallassa, jäsenissämme vaikuttivat lain herättämät synnin himot, niin että me kannoimme hedelmää kuolemalle. Mutta nyt olemme päässeet irti laista ja kuolleet sille, mikä piti meidät vallassaan, niin että palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa tilassa. Me ollaan luonnostaan naimisissa lain kanssa, synnin tähden. Toista, me kaikki ollaan luonnostamme naimisissa lain kanssa, synnin tähden, lain alla. Jos jompikumpi, sinä tai laki kuolette, niin te olette irti toisistanne. Kristus otti meidän paikkamme ja kuoli meidän kuolemamme. Ja Kristuksessa me kuolimme lakiliitolle. Laki ei enää sido meitä syyllisyyden ja kuoleman orjuuteen, sillä Jeesus sovitti kaikki meidän syntimme ja vapautti meidät lain orjuudesta. Ja niinpä me ollaan vapaat menemään uusiin naimisiin Kristuksen kanssa. Tämä Paavalilla on siinä kuvana. Vanha puoliso kuoli, laki kuoli, niin ollaan vapaat menemään Kristuksen kanssa naimisiin, joka herätettiin kuolleista.
Kristus on luvannut rakastaa meitä myötä- ja vastoinkäymisissä, kunnes kuolema meidät yhdistää häneen. Ja mielenkiintoinen on tämä, että me kantaisimme hedelmää Jumalalle. Tässä Paavalilla on mahdollisesti mielessään kuva lapsista avioliiton hedelminä. Vanhassa avioliitossa lain kanssa lihan vallassa me kannettiin lapsia kuolemalle. Uudessa avioliitossa Kristuksen kanssa me kannamme lapsia hedelmää Jumalalle. Tämmöisen sovelluksen Paavali siihen ottaa. Eli tämä ei ole meidän keksimään, vaan tämä on Paavalin sovellusta. Lihan vallassa ihminen ei synnytä Pyhän Hengen tuottamaa hedelmää, rakkautta, lempeyttä, pitkämielisyyttä ja niin edelleen, vaan itsekkyyttä, kateutta, katkeruutta, vihaa ja vastaavaa. Vain laista vapautettu kristitty voi kantaa hedelmää Jumalalle, sillä laki ei saa aikaan yhtään todellista hyvää tekoa, sellaista, jota Jumala voisi pitää täydellisenä ja hyvänä. Ei ketään ihmistä vanhuus katsota hänen edessään lain teoista, sanoo Paavalin 3. luvussa roomalaiskirjeessä. Lain teot ovat kuolleita tekoja. Synnin himot, jotka laki herättää, laki on kuin nalkuttava aviopuoliso. Meillä ei kenelläkään ole semmoisesta kokemusta. Anteeksi, nyt tämä on ihan muulta planeetalta otettu esimerkki, mutta jos sattuisi olemaan, tai jos sinä sattuisit olemaan nalkuttavaa aviopuoliso, joka ei todennäköisesti ole totta, mutta jos sattuisi olemaan niin nalkutushan saa aikaan just sitä, mistä se nalkuttaa, eikö? Jos sulla sattuu olemaan aviopuoliso, joka on joskus nalkuttanut, miksi sä aina laitat noin sukat tuohon? Tai miksi täytyykö sun tehdä tuolla tavalla? Niin tekee mieli tehdä just niin. Ihan vaan kurillaan. Mitä enemmän laki nuhtelee ja nalkuttaa ja varoittaa jostakin synnistä, sitä enemmän ihmisen tekee mieli tehdä juuri sitä. Ootteko huomannut? Älä katso. Kun sanot pienelle lapselle, meillä on pieni reilu vuoden ikäinen lapsenlapsi ja on tiettyjä paikkoja meidän huushollissa, joihin hän ei saa koskea. Sähkötotselit on ja sitten narut, jotka roikkuu siitä sälekaihtimesta. Niin Emeli tietää ihan tarkkaan, että mihin ei saa koskea, mutta kun hän koskee johonkin, niin älä koske. Ja se on aina, se on sama juttu. Kaikkien niiden 4-5 paikan suhteen, mitkä meidän pienessä asunnossa on. Ja mitä enemmän hän hänelle sanoo, että älä koske, kyllä se uskoo kyllä. Ehdottomasti uskoo, niin tarpeeksi monta kertaa sanoo, mutta tuntuu siltä, että jos jostakin asiasta kielletään, niin siihen täytyy välttämättä koskea. Ja esimerkiksi uunin luukkuun. Eihän parempaa paikkaa ole olemassa kuin uunin luukku. Ja sama juttu aikuisen kohdalla, ihan sama juttu. Älä vaan katso sitä ohjelmaa televisiosta. Älä vaan katso sitä, siinä on ihan hirveitä asioita. Hengen uudessa tilassa eikä kirjaimen vanhassa. Paavali vertaa lainalaista elämää kirjaimen tilassa elämiseen ja armonalaista elämää hengen tilassa elämiseen. Uudessa avioliitossa Kristuksen kanssa on toisenlainen siippa kuin vanhassa. Kristus ei nalkuta. Kristus ei muistuta virheistä. Ei koskaan sano, että aina sä vaan teet ne, etkö sä koskaan voi tehdä toisella tavalla. Miksi sun täytyy aina tehdä? Kristus ei sano näin. Kristus ei koskaan puhu palturia, hän on aina totuudellinen. Ja Kristuksen rakkaus saa aikaan luottamusta ja halua palvella Jumalaa. Toisin kuin laki saa aikaan sitä, että tekee mieli tehdä just päinvastoin kuin Jumala haluaa.
Mielenkiintoinen esimerkki Paavalilta. Siinä on selvä periaate, esimerkki ja sovellutus, josta tietysti löytää aika hyvin itseensä. Mennään toiseen kokonaisuuteen, laki ja synti. Tämä oli siis laki ja uskova. Ja nyt laki ja synti. Jälleen periaate. Laki paljastaa synnin. Mitä siis sanomme? Onko laki syntiä? Pois se. Mutta syntiä en olisi tullut tuntemaan muuten kuin lain kautta. Sillä en minä olisi tietänyt himosta, ellei laki olisi sanonut, älä himoitse. Mutta kun synti otti käskysanasta aiheen, herätti se minussa kaikkinaisia himoja, sillä ilman lakia synti on kuollut. Paavali puhuu siis tässä menneessä aikamuodossa, joka liittyy todennäköisesti siihen tilanteeseen, kun ihminen ennen kuin ihminen on tullut uskoon tai on ollut etsikon paikalla. Paavali kuvittelee jälleen seurakuntalaisten ajatuksiin nousevan hämmennystä, että jos kerran laki on näin huono aviokumppani, niin onko laki syntiä? Ja tämän ajatuksen hän tyrmää yksikantaan. Laki on väline, jonka kautta tulee synnin tunto. Se saa ihmisen tietoiseksi synnistä. Jakeissa 7 ja 13 käytetään siis mennyttä aikamuotoa. Kuvaa Paavalin kokemusta, joka ihmisellä on ennen kuin hän alkaa uskoa Jeesukseen. Tai Paavali kuvaa siinä ihmisen kokemusta. Ennen muuta hän kuvaa ihmisen heräämistä, väärän varmuuden murenemista. Lakia voisi verrata niin kuin taskulamppuun, josta tuossa on kuva. Taskulamppu valaisee pimeää kellaria. Kun pitää mennä kellariin, niin sinne ei oikein voi mennä muuten kuin lampun kanssa. Ja se on mielenkiintoista, kun lamppu valaisee jonkun nurkan, ai tämmöistäkö täällä onkin. Katsoo toiseen nurkan, ai tämmöistäkö täällä onkin. Ilman sitä valoa ei näe, miten sotkunen ja huonossa kunnossa se alakerta on. Lampun valossa näkee vähän kerrallaan. Siinä ei näe, taskulampun valossa ei näe koko huusholli, muuta kuin tuommoisen iso halokenin. Sen valossa näkee, mutta taskulampun valossa ei näe kuin himpun verran kerrallaan. Ja miten surkeassa sotkussa alakerta on. Laki on tämmöinen. Laki näyttää yhden asian kerrallaan tai muutama asian kerrallaan, sitten se näyttää taas toisen asian kerrallaan. Toinen vertaus. Laki on kuin koivun siitepöly. Se paljastaa allergian, jos on taipumusta koivulle tai lepälle tai ujolle tai voikukalle ja niin edelleen. Ihminen ei tunne syntiään, ellei laki saa sitä ikään kuin heräämään. Ei tiedä allergisuutta, ellei saa oireita. Laki synnyttää oireita. Ihminen reagoi syntisyytensä tähden lakiin luonnostaan juuri päinvastoin kuin laki vaatii. Ilman lakia synti on kuollut. Se on vertauskuvallinen ilmaus siitä, että ihminen ei ole tietoinen synnistään. Mutta sitten kun laki tulee, se laki herättää sen synnin ja ihminen tulee tietoiseksi siitä synnistä lain kautta. Ja tässä laki on oikein hyvä väline. Synti ei lakkaa olemasta todellisuutta, vaikka siitä ei olekaan tietoinen, vaan sen perusteella ihminen tuomitaan, on siitä tietoinen tai ei. Siksi on hieno asia, on armoa, että jos me olemme tietoisia synnistämme. Kolmas vertaus tähän lakiin liittyy karhuun. Nukkuva karhu.
Kun metsästäjä menee metsästämään karhua, niin ensin mennään sinne, missä karhu piilee, missä se nukkuu talviuntaan tai on horteissaan. Sitten tökitään sitä jollakin, heitellään kivillä tai tökitään kepillä, että se karhu herää ja tulee sieltä ätläkkänä ja pönäkkänä sieltä omasta luolastaan. Eli metsästäjä herättää karhun. Nyt laki herättää meissä asuvan karhun, josta me ei muuten oltaisi tietoisia. Laki saa meidät tietoiseksi. Täällä ei olekaan pelkästään allergiaa sisimmässä, vaan täällä asuu peto, joka pystyy tekemään kaikkia niitä samoja asioita kuin Hitler pystyy aikoinaan tekemään, tai Stalin tai joku muu. Palaan tähän vertaukseen kohta vielä. Mennään siihen, että laki tuomitsee synnin. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Niin kävi ilmi, että käskysana, joka oli oleva minulle elämäksi, olikin minulle kuolemaksi. Sillä kun synti otti käskysanasta aiheen, petti se minut ja kuoletti minut käskysanan kautta. Tämä on valtavan kuvaavaa tekstiä Paavalilta. Laki ilmaisee Jumalan tahdon. Sen tarkoitus on pitää yllä Jumalan tahdon mukaista elämää. Mutta synnin tähden laki ei saa meissä kuitenkaan aikaan elämää, vaan kuolemaa. Laki osoittaa meidän olevan luonnollisessa tilassamme kuolleita Jumalalle synnin tähden. Palataan tuohon vertaukseen, kun se metsästäjä on mennyt sinne, missä karhu piilee ja herättänyt sen karhun, ja se tulee ätläkkänä pönäkkänä sieltä luolastaan, niin metsästäjä ampuu sen karhun, tappaa sen karhun. Laki on samanlainen. Laki herättää meissä asuvan karhun. Laki on kuin metsästäjä. Se herättää meissä asuvan karhun. Kun se herää, nousee esiin, se ampuu sen, tappaa minut samalla, koska mä oon tehnyt syntiä, jota se karhu edustaa. Ongelma ei ole laissa. Ongelma ei ole siinä metsästäjässä, vaan ongelma on siinä karhussa. Synnissä, joka pettää meidät. Synti lupaa hyvää, mutta tuo kärsimyksen. Synti lupaa aina 10 hyvää ja 50 parempaa. On sitten kysymys minkälaista synnistä vaan. No voit sä nyt sen verran katsoa, että olet tietoinen sitten, että mitä siellä netissä on. No voit sä nyt sen verran katsoa, että voit sitten kertoa muille, että varoa sitä samaa. No voit sä sen verran puhua pahaa naapurista, että totuudessa pitää pysyä kuitenkin. Eihän se muuten tule tietoiseksi siitä, mitä se on tehnyt, että sitä sano. Ja parempi sanoa naapurille, niin naapuri voi kertoa sitten sille. Synti valehtelee, silmät suut täyteen. Synti pettää meitä. Synti pettää. Synnin luonne on pettää meidät. Se tekee sen aina. Me omassa hyväuskoisuudessamme joskus silloin tämmöistä uskotaan, että no kyllä mä hallitsen ton synnin. Kyllä mä hallitsen sen. Ei se voi mua nyt pettää. Synnillä apostoli ei tarkoita tässä vain jotakin yksityistä lankeemusta tai harha-askeleita, vaan synnin voimaa ihmisessä. Siinä on määrätty artikkeli. Ylikeinona Paavali personoi synnin ja lain ja tekee niistä ikään kuin henkilöitä saadakseen viestinsä paremmin perille. Voitaisiin olla se metsästäjän kuva tuossa kanssa. Voin mä muistaa aina laittaa.
Ongelma ei ole kuitenkaan laissa. Laki on kuitenkin hyvä, sanoo Paavali. Laki on kuitenkin pyhä, käskysana pyhä, vanhurskas ja hyvä. Onko siis hyvä tullut minulle kuolemaksi? Pois se, vaan synti, että se synniksi nähtäisiin, on hyvän kautta tuottanut minulle kuoleman, niin että synti tulisi ylemmäärin synnilliseksi käskysanan kautta. Laki on itsessään hyvä, sillä se ilmaisee Pyhän Jumalan hyvän tahdon. Laista saa kiittää, laista saa iloita, laista saa ylistää Jumalaa. Raamatussa kiitetään paljon Jumalaa hänen laistaan. Mutta yhtä vähän kuin toivoa tai kujoa voidaan syyttää ihmisen keväisestä yliherkkyydestä, yhtä vähän ihmiskunnan ongelmat johtuu Jumalan laista. Laki on asetettu Jumalan palvelijaksi paljastamaan synnin kauheus. Ja jos me syytetään lakia meidän ongelmistamme, me ollaan kuin lapsia, jotka syyttää kuumemittaria siitä, että ruumis on sairas eikä päästäkään Linnanmäelle. Toistaan. Jos me syytetään lakia, me ollaan kuin lapsia, jotka syyttää kuumemittaria siitä, että huomenna ei päästäkään sitä Linnanmäelle. Tai Särkänniemeen. Se on vähän lähellä. Jos sovelletaan tätä, niin esimerkiksi sensuuri tai kireä alkoholipolitiikka eivät ole löysän moraalin ja riistäytyneen alkoholismin syydä, vaan ihmisen sisimmässä asuva synti ja addiktuneisuus semmoiseen, mikä tuottaa mielihyvää ja sitoo ihmistä. Säännöksiä löysentämällä ei poisteta itse ongelmaa. Päinvastoin se riistäytyy kokonaan käsistä, ellei mikään pidätä. Mutta ainoa todellinen apu syntiin ja syyllisyyteen on vain Kristuksen veri ja anteeksiantamus. Mikään muu ei auta tähän ongelmaan. Laki on hyvä. Laki on sinänsä hyvä ja lain pitäisi olla sokea, eli laki ei ole puolueellinen, vaan se on kaikille sama. Siksi, kun pitkän aikaa mietin, että miksi tuossa lakipatsaassa, mikä pitää vaakaa käsissään ja miekkaan toisessa kädessä, miksi hänellä on silmät sidottu? Sen takia, että hän ei voisi nähdä, kenelle sen tuomio julistaa. Että ei ole puolueellinen, vaan puolueeton. Ainoa todellinen apu syntiin on Jeesuksen veri ja anteeksiantamus. Ainoa todellinen apu meidän kansamme henkiseen ja moraaliseen tilaan on hengellinen herätys. Sen sijaan, että poistamme esteitä synnillisiltä vaikutteilta, meidän tulisi saada ihmiset näkemään syntinsä. Kristillisessä julistuksessa me tarvitaan yhä enemmän lakia, jotta synnin tunto heräisi. Karhu kuolisi ja uusi ihminen syntyisi. Ja siksi tulee julistaa lakia. Siksi pitää julistaa, että se mitä sä oot tehnyt, niin se voi viedä sut helvettiin, että sä teet parannusta siitä. Se voi viedä sut Jumalan viholliseksi, jos et sä tee parannusta. Synnin kanssa ei pidä leikkiä, koska se valehtelee aina. Se pettää aina. Ja me ei koskaan voitella sitä, vaan se voittaa aina meidän. Kristuksen veri voittaa meissä asuvan synnin. Uskova ja synti. Tahdon toista ja teen toista. Tässä vaiheessa siis Paavolilla vaihtuu aikamuoto. Tähän asti hän on puhunut menneessä ajassa. Tästä eteenpäin hän puhuu presensissä, nykyisessä ajassa. Ja hän puhuu yllättävän paljon itsestään. Viitaten siihen, että me kaikki ollaan samassa jamassa, samassa ojassa. Sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, nyyty synnin alaisuuteen. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon,
vaan mitä minä vihaan, sitä minä teen. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdo, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Mä tunnen lukemattomia kristittyjä, jotka on tullut sielunhoidossa sanomaan mulle, että mikä siinä on. Mä löysin itteni tästä 7. luvusta. Mä oon just tässä. Mä oon just tässä. Mä haluan tehdä sitä, mikä on oikein, mutta mä en pysty. Mikä siinä oikein on? Ihminen on lihallinen, taipuvainen syntiin. Paavali puhuu tässä minä muodossa sulkien itsensäkin tuohon joukkoon. Siksi kukaan meistä uskomistakaan ei voi laskea itseään ulos tästä porukasta. Syntiin langenneen ihmiskunnan jäsenenä meidät myytiin synnin alaisuuteen kerran paratiisissa. Ja tämän myötä meillä kristityillä on jatkuva sisäinen kriisi. Meissä asuu 2 luontoa, uusi ja vanha. Vanhurskautettuina, uudesti syntyneinä ihmisinä me tahdomme vilpittömästi noudattaa Jumalan tahtoa ja iloita hänen laistaan. Mutta itsessämme kohtaamme myös synnin ja syntisyyden, joka ei tykkää sen enempää Jumalasta kuin hänen laistaankaan. Raamatun mukaan Jeesus asuu meissä uskon kautta. Efesolaiskirje, antakaa Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne. Ja myös Pyhä Henki asuu meissä. Mutta te ette ole lihan vallassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu. Eli Kristus asuu Pyhän Hengen kautta meidän sisimmässä. Sen tähden me saamme uskoa anteeksi syntiin. Me olemme Kristuksessa pyhät. Mutta niin asuu myös vanha luonto, liha. Sillä liha himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan. Nämä ovat nimittäin toisiaan vastaan, niin että te ette tee sitä, mitä tahdotte. Mutta jos te olette hengen kuljetettavina, niin te ette ole lain alla. Mutta lihan teot ovat ilmeiset, ne ovat haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eriseurat, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset ja muut sen kaltaiset, joista teille edeltäpäin sanon, niin kuin jo ennenkin olen sanonut, että jotka semmoisia harjoittavat, ne eivät peri Jumalan valtakuntaa. Me rakastamme luonnostamme syntiä, mutta Pyhä Henki meissä rakastaa Jumalaa. Ja tämä on se jännite, mikä meissä on, joka joskus muuttuu kriisiksi, identiteettikriisiksi, mutta joka ei välttämättä muutu kriisiin, mutta jännite pysyy. Uskovalla on jatkuva taistelu sisimmässä. Ajoittain se tuntuu enemmän ja ajoittain se tuntuu vähemmän. Joku saarnaaja on sanonut, että hänen luokseen, niin se taisi olla, olisiko se ollut Urho Muramo tai joku muu saarnaaja, joka sanoi, että tuli sielunhoitoon ihminen, joka sanoi, että pastori, minulla on vaikea olla, on tuskallista olla. No mikä teillä on? No kun on niin kuin 2 koiraa olisi mun sisimmässä, jotka koko aika niin kuin tappelee keskenään. On hyvä koira ja paha koira. Pastori kysyi, no kumpikas on voitolla? No sitä kumpaa minä ruokin. Sitä kumpaa minä ruokin. Me huomaamme rakastavamme sitä, mitä vihaamme, ja vihaavamme sitä, mitä rakastamme. Tämä asenne jo osoittaa Paavalin mukaan sen, että ongelmamme ei ole Jumalan laki ja vaatimus, vaan meissä asuva synti, jonka Jeesus on sovittanut Golgatan keskinäiselle ristille. Mutta Paavali ei vieläkään anna vastausta, vaan jatkaa näin. Synti asuu minussa. Niin en nyt siis enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu. Sillä minä tiedän, ettei minussa,
se on minun lihassani asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Eli Paavali jakaa ikään kuin koteloi synnin itsessään eräänlaiseksi toimijaksi hänen sisimmässään, joka sotii häntä vastaan, hänen pyhän hengen valaisemaa ihmistä vastaan. Paavalin kuva itsestään, tämä on aika raju. Niin hän tässä sanoo, minussa ei asu mitään hyvää. Tahto on hyvä, mutta voimaa ei. Minussa asuva synti on syyllinen minun luvallani. Synti ei saa meissä tilaa vasten tahtoamme, vaan Aatu antaa sille aina tilaa. Ja siksi me ei, siis vanha ihminen, vanha Aadami, siksi me emme voi pestä käsiämme omasta syyllisyydestämme, sanoen, että enhän minä, mutta kun tuo synti. Eli vaikka Paavali personoi synnin, sanoi, että en enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu, niin se synti toimii minun luvallani. Mä laitoin tuohon itselleni muistutukseksi vertauksen, joka on saattanut kertoa viime syksynä aikaisemmin, kun laista puhuttiin. Hyvän ystäväni tytär oli ollut pitkän aikaa huoneessa yksinäinen, kun semmoinen 4-5-6-vuotias tytär. Hänellä oli sakset siellä mukana ja hän oli sitten vähän leikellyt omaa pusakkaansa. Ja äiti tulee sinne ja sanoo, että mitä sä teet? Etkö sä tiedä, että ei vaatteita saa näin ruveta repimään ja leikkaamaan, vaatteista pitää olla. Etkö sä tiedä? Tyttö vastaa, kyllähän minä tiedän, mutta tietävätkö nämä minun pienet käteni? Tämä on tosi tapahtunut. Sillä äidillä oli pokassa pitelemistä, kun kuuntelin sitä lasta. Kyllähän minä tiedän, mutta tietävätkö nämä minun pienet käteni? Ja minä olen samanlainen. Kyllähän minä tiedän, että ei saa tehdä, mutta tietääkö se synti minun sisimmässäni, että niin ei saa tehdä. Eli mä oon vastuussa. Mä oon vastuussa siitä, mitä nämä pienet kädet tekee. Tai mitä synti minun sisimmässäni sanoo. Mä oon vastuussa siitä, miten paljon mä annan sille tilaa. Mä oon vastuussa siitä, että miten mä käytän aikani ja miten paljon mä annan synnille valtaa elämässä. Mä en pärjää siinä hommassa ilman Jeesuksen apua, mutta vastuussa minä olen ehdottomasti. Mikähän kuva siinä oli? Joo, se on musta aika hyvä kuva. Kyllähän minä tiedän, mutta tietävätkö minä pienet käteni. Laki on hyvä, synti on paha. Niin huomaan siis itsessäni minä, joka tahdon hyvää tehdä sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Tämä on niin hauska kuva palvelulle. Paha riippuu minussa kiinni, koko aika roikkuu jalassa. Mutta paha riippuu minussa kiinni, sillä sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin. Mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sitoo minun mieleni lakia vastaan, sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Tämä on aika raju kuva. Paavali iloitsee laista. Hän näki siinä Jumalan hyvän tahdon. Hän sanoi aamenensa kaikelle, mitä Jumala esimerkiksi käskyissä opettaa. Mutta mitä enemmän hän yritti elää Jumalan tahdon mukaan, sen kuvan tästä saa. Sitä mahdottomammaksi tie kävi. Paha riippuu ihmisessä kiinni. Paavali huomasi tahtovansa edelleen pahaa. Tämä on vaikea ajatella miehestä, joka on kirjoittanut suurimman osan Uutta testamenttia. Joka oli niin lähellä Jumalaa, että
että me voimme vaan pilkuttaa sinne päin. Jolla oli kaikki armolahjat, joka oli viisaudessa vertaansa vailla. Mutta Jumala käytti enemmän kuin ketään muuta tavallista kuolevaista, joka oli täyttynyt pyhällä hengellä. Niin tämä mies sanoo näin. Sisälliselle ihmiselle Paavali tarkoittanee hengellistä ihmistä, pyhän hengen ohjaamaa tahtoelämää, minun mieleni lakia. Sillä on jatkuva sota toisen lainalaisuuden kanssa, jäsenissämme vaikuttavan synnillisen taipumuksen kanssa. Ja nyt jokainen kristitty on tässä sodassa. Jotkut ratkaisee tämän ongelman heittämällä lain pois. Toiset kieltävät synnin olemassaolon selittäen sen vaikka heikkoudeksi tai rikkinäisyydeksi tai vammaisuudeksi. Toiset ryhtyy täyttämään sitä lakia puhdistuakseen Jumalan edessä ja masentuu ja väsyy siihen ihan täysin. Terveeseen kristillisyyteen kuuluu tämä jännite vanhan ja uuden, lihallisen ja hengellisen välillä. Mutta terveeseen kristillisyyteen ei kuulu se, että me tuijotetaan siihen jatkuvasti. Paavali avaa tässä semmoisella tavalla omaa sydäntä, mitä hän ei missään muualla avaa. Ja ei hän kaikkialla puhu tällä tavalla ja ilmaise sitä näin. Mutta tässä asiayhteydessä hän kuvaa tätä tällaiseksi taisteluksi ja sodaksi, sisäiseksi taisteluksi. Terveeseen kristillisyyteen kuuluu tämä jännite. Me ei päästä sitä koskaan, mutta me ei tule tuijottaa ja jatkuvasti taistella, sillä taistelu on voitettu. Paavali sanoo, että mistä apu? Samoinkin kuva sinuksi. Paavali sanoo, mistä apu? Minä viheliäinen, tässä hän antaa vastauksen. Minä viheliäinen ihminen, Paavali. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Kiitos Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Niin minä siis tämmöisenä palvelen mielellä Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. Apostoli parahtaa ääneen jokaisen uskovan ihmisen sisäisen huudon. Vaikka kuinka yritän taistella verillekin asti syntiä vastaan, huomaan jääväni toiseksi syntin hirmuvaltaa vastaan. Millään omalla tahdon voimalla tätä sotaa ei voiteta. Jokainen ihminen joutuu huutamaan apua oman syntisyytensä keskellä, ja kuka pelastaa minut viheliäisen ihmisen. On välttämätöntä, että me huomaamme olevamme viheliäisiä. Niin kauan kun me olemme jotenkuten kehityskelpoisia ristittyjä ja jäädään omien voimiemme varaan miekkailemaan synnin kanssa. Mutta kun tunnustamme viheliäisyytemme ja saamme avun syntisyytemme keskellä. Jeesus on vastaus. Jeesuksen täytetty työ on vastaus. Kiitos Jumalalle, Jeesus on vastaus. Kiitos Jumalalle, Jeesus pelastaa minut viheliäisyydestäni. Kiitos Jumalalle, hänen verensä tähden saan kaikki syntini anteeksi ja saan uskoa ne anteeksi annetuiksi. Tässä ja nyt. Taistelu on päättynyt, niinkö? Ei. Taistelu jatkuu, mutta ei omassa voimassa, vaan turvautuen kaiken aikaa Jeesuksen sovitustyöhön ja pitämällä itseni Jeesuksessa pyhänä, täydellisenä, puhtaana. Kääntämällä katseeni pois siitä synnistä, joka minussa asuu. Kääntämällä katseeni siitä pois Jeesukseen, joka on minun syntini sovittanut ja minut täydellisesti pelastanut jo nyt. Mä olen hänessä pyhä, mä olen hänessä täydellinen, mä saan katsoa häneen, eikä tarvitse katsoa siihen sotaan, mikä tämä sisimmässä jyllää.
Joskus aina silloin tällöin se sota tulee ihan tietoiseen tilaan, ja silloin me käännämme katseemme tietoisesti pois siitä synnistä, mihin olemme langenneet. Katsomme Jeesukseen, joka on luvannut, että kaikki sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Kaikki sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Sinä olet Jeesuksessa täydellisen pyhä. Jeesus on ikään kuin meidän suojasatamamme tässä taistelussa. Sitä syntisyyttä vastaan, joka meissä asuu. Mutta itse koen niin, että mä olen epärehellinen, jos mä kokonaan kiellän, että sota ei olisi olemassa. Mä tietoisesti käännän siitä sodasta katseeni Jeesukseen ja uskon, että Jeesuksessa mä oon kaiken aikaa pyhä ja täydellinen. Jeesuksessa mun syntini on anteeksi annettu. Tämä kiusauskin on anteeksi annettu Jeesuksessa. Kun mä katson Jeesukseen, mä voin levätä ja iloita. Jos mä katson siihen syntiin sisimmässäni, niin kaikkea muuta kuin iloita. Käytännössä se on sitä, että me tunnustetaan olevamme syntisiä ja tekevämme syntiä. Syntisen ihmiskunnan jäsen on mahdotonta erottaa synti täysin pois itsestään, mutta samanaikaisesti me eletään Kristuksen sovitustyön läpi. Hengitämme sen läpi, ajattelemme Kristuksen sovitustyön läpi, puhumme Jeesuksen sovitustyön läpi ja niin edelleen. Ja unohdamme syntisyytemme katsoessamme Jeesukseen. Silloin se ei enää hallitse meitä ja meidän jokahetkistä olemistamme. Mä en enää ole syntinen, vaan armahdettu syntinen, joka elää armon alla ja on täydellisen pyhä Jeesuksessa. Tekstit loppu siihen. Rukoillaan yhdessä ja keskustellaan sitten, jos on kysymyksiä tai ajatuksia. Herra, me kiitämme tästä Paavalin tekstistä. Me kiitämme siitä rehellisyydestä, millä hän puhuu. Kiitämme siitä, että sen kautta sä myös rohkaiset meitä katsomaan sinuun. Jeesus, me ollaan niin usein kamalan tietoisia tästä taistelusta ja joskus menehdymme sen identiteettikriisin alla. Mutta Jeesus, kiitos, että me saamme nostaa katsemme sinuun, joka on yhdellä ainoalla uhrilla sovittanut meidän synnit ja vapauttanut meidät kaikesta syyllisyydestä ja synnistä. Kiitos Herra, että se on totta tällä hetkellä 100% meidän kaikkien kohdalla. Jeesuksen nimessä. Aamen.